Moikka! Mä oon Hanna Nasta-rakennukselta ja tänään me tutustutaan Jäälin Solinan erillistaloihin. Tiedätkö mitä kivaa on erillistaloissa? Erillistalo on kuin omakotitalo, mutta huolettomampi. Sulla ei ole seinänaapureita, mutta silti taloyhtiön yhteisöllisyys ja tuki. Eli oma rauha ja vaivaton arki. Taloyhtiössä sulla ei tarvitse huolehtia kaikesta itse. Eli vois sanoa, että aika huoleton ja nykyaikainen asumismuoto. Kaiken lisäksi näissä asunnoissa isot terassit, joissa on lasitusmahdollisuus. Näin nämä terassit on kuin toinen olohuone. Haluaisitko tulla kattoo yhdessä, miltä nämä kodit näyttää ihan liven? Otappa yhteyttä!